En saa sanoa näin rumasti, mutta pakko sanoa. Myyrä on syönyt punajuuret, saatana sentään. Mä viime viikonloppun kattelin, että oli siellä saatana syöty, mutta en mä nyt sitten ruvennut niitä nostaa. Ja vittu, näähän on kaikki mennyt, ei helvetti sentään. Nyt niinku, ei tää kyllä ole helppoa viljelijäelämä. Voi jumalauta sentään, että niinku vituttaa tommoset eläimet. Kato nyt, helvetti sentään. Kyllä nyt tietysti tällaisesta isosta voi leikkaa ton syönyn pinnan pois ja käyttää. Mut vittu, tälleen syövät poikki, niin vituttaa aika hirveästi. Piti tehdä saatana talveksi etikkapunajuuri, niin ei taida tulla sellaisia. Mä oon tässä nyt näitä vitun varsia syö, mut ei tässä ottaa kyllä mitään niin kohtuuden tolkkua saatana koko touhussa, ei ollenkaan. En nyt taas tällaistakaan saatana ongelmaa tiennyt, että nääkin olisi sit pitänyt multaa, mut vittu, se on myöhäistä tässä kohti sanoa. Onneksi näissä nyt voi nää varret sentään syö, ei kaikki uskalla tästä kohti, kun illalla tulin kuselle, niin ajattelin, että tohon kun mie kuseen, niin ei tuu myyrä kuin haissoo, niin geenit siinä, hormonit ja kaikkia. Sitten kun mä olin vähän aikaa lorotellut, mä aloin miettiä, että voi saakeli, että munhan pitäisi syödä itse noita helvetin lehtiä. Ja nyt mä kusen sinne. Tästä ei tule mitään koko elämästä. Tää on ihan niinku järkyttävää. Et se on nyt vaan ensi vuoteen katsottava, mut vituttaa kyllä ihan riittävästi. Se on niinku hyvin tasapuolisesti tää myyräystävä hoitanut. Saatana kaikki lapset, ketkä se yhtä tsekkiläistä pikku mustaa murjaa niin kattelee, niin sitä lajia ei kyllä solidaarisuus riitä. Ja millä noit, niin ehkä se vittu mie rupee tänne mitään saatana verkkoa kaivamaan alle. Laitan tänne jotain vitun myyrän loukkui, perkele. Ostan sellaisen oikein römuluisen kissan, jonka nimeksi tulee Martti. Martti kissa, saatana, syö myyrää ja hevosta täällä sitten. Peuraa vetelee ja russakkoa ja se on tällaista. Ei ole helppoa. Pitäis aina olla tossa kepin kanssa yöllä varttumassa, kun se myyrä tulee ja sitten lossauttaa. Et on se vaikeeta, kyllä ei niinku vittu taas ymmärrys riitä, kun on ruttoa perunoissa, tomaatis ja siellä meni mun nätit avomaa tomaatit ja ruttoa, kun perkele idiootti laittoi perunarivin viereen ja on kirvaa ja etanaa syö kaalit satana pois ja porkkana kempiltä on sentään välttynyt, mutta on hallaa ja on kuivaa ja voi vittu, ei tää oo kyllä täällä leveyksellä tää ruoantuotanto ollenkaan minkäänlaista järkevää puuhastelua. No olehan mie jossain onnistunut, kattokaa kun hieno palsternakka on tässä kyllä lehtimassani aika järjetön. Täytyykin netistä vielä lukea, että voiko tätä lehteä käyttää ravinnoksi. Sehän kannattaa sitten hyödyntää. Joo, no nää nyt sentään on jäänyt myyrältä. Se on kyllä ihme, kun tuossa vieressä kasvaa. Joo, hiton tiukasti ne on tuolla maassa kiinni. Hyvä, kun ne vetämällä lähtee irti, perkele, ettei katkea tuo varsi. Mutta tää on ihan kivasti onnistunut. Täytyy ensi vuonna yrittää saada silleen, että ne itäis vähän tasaisemmin kuin näitä on joku 15 kappaletta lähtenyt kasvaa, niin se on aika vähän. Mut joo, otetaan näin nyt ainakin muutamat ylös, niin ei sitten myyrä vie niitä. Kattokaas tätä läppää. Joo! Alkaa ole tyhjä. Se on ensi viikon loppun hetki lyö. Silloin vaihtuu mökillä olomuoto. Mä tulin vaan hakemaan täältä näitä joitakin tarvikkeita, mitä tuonne väliaikaisiin väistötiloihin ei ole vielä tullut. Tässä on jo ihan tyhjillä nyt mestat ja tuntuu heti tosi iso tää mökki sit kuitenkin. Joo, mennä tekee ruokaa. No niin, tässä on nyt tämmönen autotalliluonteinen väistötila. Muutama vuosi. Varmaan nyt sitten tässä ollaan. Minun isäni suuri huippukokki on tässä nyt tehnyt jo tällaisen alkuvalmistelun tähän ruokaan. Siinä on härkistä. En tiedä, laittoko sinne molemmat buketit. Taisi laittaa, en tiedä kyllä minkä takia. Tuolta on aika rutolti, mutta ei mitään. Meillä oli koton sitä, niin otettiin mukaan. Tässä on
Polsternakka, niitä oli kyllä kiva nostaa, ne oli isoja. Antaa nyt olla ja katsotaan, jos myyrä säästää ja ensi vuodeksi pitää jättää pari, niin se alkaa sitten itsestäänkin levitä tuossa vähän sen. Sitten on pari punajuurta ja punajuuren varttalehteä ja porkkanaa. Eiköhän niillä saada höystettyä, että ihan askeettiseksi mettää elämä. Tämä Jämsä on tämmönen pieni kylä, missä menee juna. Täällä Jämsässä pysähtyvät Intercity- ja Pendolino-junatkin, jopa ihme kyllä. Minä ajattelin, että tässä enintään pysähtyy se Tampere-Jyväskylä työvoimaresiina, jossa kuparitorveen huudetaan, että seuraavaksi Jämsä. Mutta täällä pysähtyvät myös isommat junakulkuneuvot. Tämä Jämsä on kaunis ja koskettavan ihana paikka, mikä näin syksyn ankeudessa näyttää ne todelliset kasvonsa. Sillä kesällä maan kukkiessa voi Jämsästä saada jopa liian myönteisen kuvan. Mutta nyt tässä syksyn apeudessa näette Jämsän juuri sellaisena kuin Jämsä on. Tylsä, ruma, harmaa, apaattinen, ankea paikka, josta ihminen voi haaveilla ainoastaan päästäkseen sieltä pois mitä pikimmiten. Tämä Jämsä vaihtuu äkkiä pelloiksi ja pelloiksi. Kato, siinä on just joku jämsäläinen hypännyt Toyotaan ja ajamassa pois täältä. Siellä on jämsäläiset. Siellä on Jämsä hienoin talo. Tämä Jämsä on kuin Heinola. Täällä ihmisellä ei ole tulevaisuutta. Hänen on valuttava etelän kasvukeskuksiin. Mutta täällä Jämsässä on myös Tokmanni, mutta se on toisella puolella. Tämä Jämsän apaattinen ilmapiiri väsyttää niin paljon, etten jaksa kääntää kameraa. Mutta tämä Jämsä on aina yhtä säväyttävä. Täällä kun käy, omat murheet ja surut tuntuvat niin pieniltä, niin mitättömiltä, sillä joku ihmispolo tässä suuressa epäoikeudenmukaisessa farssissa nimeltä elämä on saanut kurjaksi osakseen joutua tänne banaalin, flegmaattisen, apaattisen Jämsän asukkaaksi, eikä liian koskaan ole pääsevi pois. Ja täällä ne jämsäläiset heittelevät roskiakin tielle. Saatana! Vitu jämsäläiset heittelee roskia Toyotasta. Kyllä näkee, että ei oo kyllä tää ihmisseutua. Heitti koko omaisuutensa, kato siihen ja niin. Niin, silleen ne Jämsästä lähtee. Omaisuus heitetään kokonaisuudessaan tielle ja hastalla vistaa ajetaan ihmisten ilmalle. Saatana! Joo. Jaa, tullaanko sieltä kohta paskaa selkää vai mikä on? Mikä on? Joo, ei oo tuolla ainakaan kalaisia. Mennäänpä sitten seuraavalle, onko siellä kalaisia. Joo, eilen tuli käyty taas ystävien luona Heinolan yössä, mutta ei nyt tullut kuvattua ihme kyllä mitään, mutta ei se silleen se elämä siellä jatkuu. Nuorten illassa istutaan ja sitten aapesalla puhutaan paskaa. Pääsee sitä nyt taas käymään yhdessä kodissa. Mielenkiintoista aina nähdä toisten ihmisten kämppiä, minkälaista se elämä voi olla. Ja noissa niiden koulun pihalla vaan odoteltiin, kun siinä pelasataan potkupalleroa. Niin siinä sitten vaan kukista puhuin siinä hienosti. Mulla kukkia oli kehäkukkia, sametti kukkia repussa kiinni. Täytyy on muu kuin herra on kuin omalla maalla perkele. Nehän on kuitenkin suurin osa, ketkä tuollakin asuu, niin aivan jostain muualta on geneettisesti taustalta. Että minähän tästä on, minun suku on ollut tässä rannassa kuitenkin 1700-luvulta lähtien. Että ihan on herra omilla maillani ja vaikka nämä tämänhetkiset mammut täällä Heinolassa, niin vaikka miten yrittävät ihmetellä, että kuinka sinulla on noin kamalan pitkä tukka ja sinähän pidät kukkiakin vielä mukanasi, niin eihän ne voi mitään. Minä olen herra täällä omalla maallani. Joo, suvun maita. Mut joo, ihan
hyvän näköinen ruska. Mä jotenkin tuolla Vantaalla on nyt noteerannut ruskaa. Se on jotenkin se, että siellä ei ole näitä korkeuseroja samalla kuin motaria kun ajaa. Niin siinä on sitä pientä lehtipuustoa niin pirusti, niin näkee kyllä heti, miten on ruskasta. Tai sitten se on tässä täällä päin vähän pidemmälle edennyt, sekin on ihan mahdollista. Et nyt on niinku syksyn parhaimmistoa. Mut me käytiin äsken Jämsä, siellä oli serkkujuhlaa ja semmoista. Niin kai se nyt aina välillä käy. Karismassa ostettiin SD-kortti puhelimeen. Saattaa noit puhelimia ei kyllä meinä jaksaa. Että palaa hermot noihin muistiasioihin. Mä en tiedä mikä siinä on, kun sisäinen muisti on 8 gigaa ja Spotify Premiumi tallentaa sinne jotain tiedostoja, mitä vittua. Sitten mä voin niinku sinne SD-kortille lataa mitään juttuja. Et se on niinku aivan turha ostos näköjään sitten kuitenkin semmonen, kun ne on nämä juutalaiset huijaa sulta rahat ja sitten vaan nauriskelee tuolla sikarisuupielessä niin, että siinä vaan koukkunokka notku. Ensin myyvät Spotifyn sulle kalliilla ja sitten kun siellä on asetuksena kaiken maailman automaattitallennukset, sitten vielä joudut ostamaan kortit, että taas on vähän juutalaisella millä mällät. No kuulkaa, hirveä juutalaista salajuoni koko maailma. Kamala, kun tulisi joku rampa juttu, niin tää olisi kyllä tosi hankalaa tää katiskan kokeminen. Kattokaa, kun löytyi papuja. Mä en olisi ehkä uskonut, että näet kuitenkin vittu kun on hirveä nuha, ei meinaa ääni tullaan yskittää niin kamalasti. Joo, mä ajattelin, että ei kyllä mitään tunnu noista pavuista, kun on jäänyt syönyt ne tossa kesällä. Mut siinä on niin paljon sit rikkaruohoa ja meidän on sit viittinyt kitkeä, kun mä oon ajatellut, että olkoon ne tossa, että nehän on syöty suurin osa, että perkele, mitä mä turhaa kitken sitten. Mut siinä on sit ollut jotain hyvääkin, että on ollut sellainen kaos, että eihän ne kasvit sieltä sillä lailla edukseen erotu, että ristiturpa ne huomaisi. Niin joku siellä on onnistunut kasvaa. Ihan äsken ohi mennen katsot juman suikkeloinen. Täällähän on, tää on Tennessee Purple-merkki, tää musta tai onko tää nyt violetti, en tiedä valoistuksesta kiinni. Et se on tommonen kaunis tumma papu ja sitten tää on tämmönen leikkopapu, tää on ihan sikasiisti. Katsokaa, kun se on tuolla kirjava. Näitä ei ollut kun tämä yksi ja sitten hänellä oli yksi kumppani samassa kasvissa, mutta vähän pienempi, niin jätin vielä kasvaa. Mut niin se vaan hyvin saattaa onni potkaista, vaikka näyttäisi muuten kurjalta, mutta säähän alkaa olla semmoinen hyvin syksyinen. Kylmä ja tuulee ja kaikkea muuta mukavaa. Eihän se auta muuta kuin varmaan uimassa käydä. Joo, ei tuu kallaa, mutta eihän se ole tärkeintä, vaan tärkeintä on se, että tuulee. Joo, nythän tässä oikein hyvin erottaa tämän vinouman, mikä tässä lattias on, että kummasti takka vaan vetää puoleensa, kun ei ole kunnon perustusta, niin kolme lapioa soraa, kun siihen heittää laatan alle, niin se saattaa vähän uppoa. Nyt tässä sen huomaa nyt, kuinka helvetin vino tää on ihan oikeesti. Onhan se tiedetty ihan sinne sinänsä, mutta tässä vielä erottaa. Se on oikeesti kyllä. Saattaa olla useamman asteen tuo vinouma. Kaikki tiet vievät takkaan päin. Varsinkin tuolla kammarissa, niin on se kyllä. On se kyllä vinossa. Mutta joo. Se on sen mökin saaga. Tää on aika erikoista tälleen tyhjiltä ja katsoo nyt tänne saunallekin. Sama näkyhän se on täälläkin. Jees. No niin, tässä näette hamppua. Tässä näette hamppua. Hamppua. Joo, tässä sitä nyt olisi. Otetaan niitä ruskeita kuivuneita kohtia ja sormellaan liiskataan, että lähtee siemenet irti. Sitten ne rojut laitetaan minikrippussiin ja siemenet syyä. Et se on ihan näin yksinkertaista tää siemenhommeli. Ei mitään, nää on ihan hyvin ruvennut tuottaa. En tiedä pitäisikö nää ripustaa tonne kuivumaan jonne. Että sais. Ei oo kaikki pölyttynyt, mutta tässä kulmassa on ihan hyvin tullut siemeniä. Et ehkä ensi kesän olisi vähän sankempi kasvusto.